Hei, sain tänä aamuna crossarilla ollessani sellaisen idean, että voisin kertoa teille, tehdä sellaisen vähän niin kuin treenivlogin, koska mä en ole ehtinyt nyt vähän aikaan filmaamaan videoita ja mä en ole ihan varma, että mitä materiaalia multa edes löytyisi sitten editoitavaksi. Yleensä mulla on aina jotain, mitä voi vielä editoida, mutta nyt näyttää vähän tyhjältä toi tietokoneen muisti. Vanhalla koneella olisi vielä kamaa, mutta mä en jaksa kaivaa sitä esiin ja laittaa käyntiin ja kaikkea. Anyway, eli treenivlogeja tai tältä päivältä. Plus bonuksena päätin juuri, että kurkistetaan mun treenikassiin. Ja pahoittelen, että näytän epäilemättä huomattavasti räjähtäneemmältä kuin yleensä näillä minun videoillani. Mutta kello on 12:30 yöllä ja tulin salilta hetki sitten. Tai siis melkein tunti sitten sentään, niin meikki alkaa olla hieman kulunut. Eli ensimmäisenä aamu aerobinen. 30 minuuttia aamu aerobista, 249 kaloria. Nice dude, what's the mainstream? See these ice cubes. Woo! Mä tein eilen itse ruskettavaa ja mä en ole vielä pessy sitä tai huuhtunut, joten nyt näytetään tältä. Ja sitten tämä punaitus on ihan omaa. Mun aamu aerobinen on enemmänkin ehkä keskipäivä aerobinen kello 13 tai jotain, mitä se oli, kun nyt lopetin. Musalista on ollut Instagramissa kuvana, jos haluaa siitä joku tarkemman version. Tosin se on vähän eri järjestyksessä tämä, koska se on mun Spotify, tää on Vilin Spotify, koska Vilin kone ja kaiuttimet on tossa noin, joten it's like easy. Hanikin crossaa. Crossaatko sä, Hani? Mulla on vaaleanpunaiset kengät siinä. Hyppäät vaan niihin ja annet mennä. Tulin eilen illalla kotiin Lappeenrannasta ja nyt vaan äkkiä kaivoin mun treenikuteita tuolta repusta, joten aivan. Next up, nyt ollaan keittiössä. Next up olisi niinku shower and breaki. Suihkuun ja aamupalaa ja sitten töihin. Noin 30 grammaa kaurahiutaleita, keitetään ne puuroksi. Jos te näette kissan hännän, niin tässä ei kukaan syö tässä pöydällä, niin kissa saa olla siinä, vaikka onkin meidän ruokapöytä. Anyway, 30 grammaa kaurahiutaleita keitetään puuroksi. Mittasin noin, tähän tuossa oli 18 grammaa maapähkinävoita. 20 grammaa olisi sellainen niin kuin about, mihin mä pyrin. 18 on hyvä, koska se on tosi hankala mitata. Se on itse hyvää ja liimasta. Noin 15 grammaa suklaaproteiinia, että ihan tilkkamaito, että se on vähän liikkuvampaa. Sekoitettuna näyttää tältä. Yummy! Näyttää pelottavalta. On aivan tosi hyvää. Sitten seuraavaksi, mitä tein siellä salilla. Menin tosiaan tänään vasta, koska heräsin niin myöhään, niin piti jatkaa päivää toisesta suunnasta. Menin vasta 22.10, kunhan mä olin siellä. Treenikirjassa onneksi mä kirjoitan aina. Mä en muistan kirjoittaa sentään ylös, että mihin aikaan on mennyt yleensä. Mä en sitten enää muista kirjoittaa, että mihin aikaan lähdin pois. Tässä on, mitä mä tänään tein. Edellisestä treenistä oli ollut melkein kuukausi. 22.1. Vähän yli kuukausi, hyvin minua. Tänään tein tosiaan rintalihaksia. Ja siinäpä nuo minun, mitä tein. Olen kyllä jotenkin tuntu tosi vaikealta. Harjoituksen teho on
voisin kyllä rastittaa kohtaan huono. Se oli jotenkin... Ei tuntu siltä, että ei oikein saanut itsestä hirveästi irti. Mä en tiedä miksi. Lisäksi löysin Janetin blogista sellaisen app-challengin, jota aloin tekemään. Tässä on mun lista, että mitä mä oikeasti tein. Eilen en tehnyt mitään, koska en muistanut koko juttua. Varmaan sitten, kun tää tulee enemmän tavaksi, niin sitten. Toistaiseksi mä siis teen huomattavasti enemmän kuin mitä siinä varsinaisessa app-challengeissa on. Mutta mua pelottaa about jo heti toisella viikolla, että jaksanko mä tehdä. Erityisesti toi lankku tällä hetkellä on jo niin kuin mun äärirajoilla toi 30 sekuntia. Ei pelkästään vatsalihakset luovuta, vaan myös toinen reisilihas yrittää krampata. Mulla on tosiaan täällä tää mun treenikirja, johon mä kirjoittelen useasti kaikkea tosi hauskaa, kuten sydän Pia. Pia on ihana. Oli silleen mukavaa, mutta ei hätää, ei liian mukavaa. Erilaisia niinku, ohjelmia, mitä ollaan tehty trainerin kanssa. Ja nämä ei ole kaikki täällä, koska niitä on siellä täällä. Nyttä, mutta märkää hikoilua. Garnierin BB-voide sekä iholle saa monta plussaa. Peräjumissa. Hihi. Höhö. Tällä salilla oli yksi semmonen joku suht nuori dude, joka niinku selvästikään ei jaksanut pitää siitä painosta kiinni enää sit kun Vinneliike oli tehnyt. Joka kerta se säikäytti mut ihan totaalisesti, kun painot tymähti niinku takaisin siihen, kun se päästi irti, niin tymähti siihen pakkaan. Mikä se on, onko se pakka? Joo. Hän ärsytti. Siinä olisi niinku ehkä mun kuntosalilla ärsyttävät ihmiset, ryhmä numero yksi, ne, jotka säikäyttelee mua. Tosin mä kyllä säikähdän aika helposti, että siinä mielessä. Toinen ryhmä, joka ärsyttää, on ne, joiden vesipullo selvästikin vuotaa. Siellä näkyy sellaisia pieniä tippoja ympäri ämpäri. Ja sit yksi ryhmä on ne tytöt, jotka kikattelee keskenään, niin sit välillä kattoo sua. Tosin se voi olla vaan mun omaa epävarmuutta itsestäni, että sit mä oon heti sillä, varmaan kattoo mua ja kikattelee musta. Mut sit mä aina suljen korvani ja silmäni ja keskityn vaan musiikkiin ja tuijotan eteen ja joo. Treenivihon ehdinkin jo tosiaan ottaa tuolta kassista pois. Mutta tämän näköinen on minun treenikassi, niin se on H&M:ltä ostettu viime syksynä. Tykkään siitä tosi paljon. Se alkaa jo olla aika kulunutkin, koska tykkään siitä niin paljon. Ensinnäkin siellä on totta kai minun kenkäni, jotka on sittarista. Ja ne oli ehkä parikymppiä. Se oli löytä, ne oli alessa. Sitten on mun lompakko. Tää on jeans.fistä. Cherry London. Se on niin. Just se. Totta kai vesipullo. Täytin sen ennen salilta lähtöä, joten sen takia siinä on niin paljon vettä. Mutta join siis koko puolisen litraa siellä. Ohjelma. Okei, sitten on joku tämmönen pussi. Siellä on selvästikin varakynä, sen tunnen sieltä läpi. Sillä on varmaan joskus ollut huulirasvaakin, mutta nyt ne huulirasvat on täällä. Kuulokkeet. Minun i-puhelimeni, josta kuuntelen siis musiikkia. Huulirasvoja. Se oli tyhjä. Sitten mä olen näköjään varautunut hyvällä määrällä nenäliinoja, jotka on päässeet täältä pussista pois. Peitevoidetta. Lisää nenäliinoja. Sitten on nämä mun hanskat. Käytän niitä ehkä enimmäkseen selkäpäivänä. Jostain syystä selkäliikkeet tuntuu aina kämmen pohjassa. Lapaset. Ja minä olen erittäin taitava hävittämään niin kuin aina lapasen parin. Joten minulla on kaksi paritonta lapasta. Niistähän tulee yksi kokonainen pari. Sitten on pipo. Käsine. Puhtaat sukat, että jos jalat hikoilee, niin voi vielä laittaa kengät.
Kielen vihreäksi värjäävä purukumi. Se on Halloween-bileistä. Mulla oli tää laukku Halloween-bileissä. Kynäpenaali löytyy myös. Ei sillä, että olisin sitä koskaan täällä tarvinnut. Lisää huulirasvaa. Uskallanko mä näyttää teille, kun täällä on kuitenkin niin järkyttävä määrä kaikkea roskaa. Lisää kielen siniseksi värjäävä karamelli. Huulipuna. Pitää laittaa tätä väriä, näyttää kivalta. Kynä. Huulikiilto. Joo, mulla on Twilight-peitä. Ja rimmelin kynsilakka, jonka työkaveri palautti. Joten tää laukku on ollut siis mulla töissä mukana. Karkki, jonka mä sain työkaverilta ennen joulua. Ja sit kun mä en syönyt karkkia, niin sit se jäi tänne. Hei, lisäksi täällä on vaan hirveästi ryppysiä paperilappuja ja ryppysiä nenäliinoja, mutta ehkä meidän ei tarvi niinku käydä niitä läpi sen enempää. Toivottavasti tällainen video oli vaihteeksi suht viihdyttävä. Palaillaan meikkihommiin taas torstaina. Moi moi!